Hellure ja hellät tunteet pitkästä aikaa ihan tämmösen tavallisen Pokemon Go-videon parista. Mitä mä tarkoitan tavallisella? Mä tarkoitan sitä, että mä oon aina kuvannut vaan aina jonkun eventin aikana ja se on aina liittynyt johonkin eventtiin sit kun mä oon kuvannut. No, onhan meillä tää anniversari-eventti tässä näin ja sen innostamana tosiaan nyt on lähtenyt tänne kävelee. Mä yritän availla niin paljon munia kuin mahdollista. Kerätä niin paljon Pokemoneja kuin mahdollista. Mä yritän kerätä Stardustia ihan hemmetisti. Ja tän videon ideana on se, että mä teen ison evolvaus kautta poweruppauksen sitten tän videon lopussa, että malttakaa sinne, toivottavasti tuutte näkee jotain kivaa siellä. Ja mulla aukeaa tästä nyt ensimmäiset 2 kilsan munat ja näitä pitäisi olla aika monta tässä kohtaa ainakin tulossa. Ja tässä on yksi paikka, mitä me lähdetään raidaan ihan just. Nidoran oli ensimmäinen ja toinen meillä on jotain vähän parempaa kuin toi äskönen. Crappy, et oo tosissas. En ois halunnut tätä. Toi Crappy on niin huono tuolta 2 kilsan munasta. Kyllä noin muut menettelee, mutta toi Crappy alkaa jo vähän niinku ketuttaa. Toinen Nidoran. No, tää on parempi kuin toi Crappy. Ja siinä oli ensimmäiset munat ja meillä on tässä näköjään Executor Raidi. Yes. Tää pitää nappaa. Saatiin raidi alas, ei kauhean vaikea ollut ja nyt meidän pitäisi nappaa tää Executori tästä. Näin excellent heitto ihan pullalla tuli sieltä. Mulla ei niin väliä ole, jos mä en nyt tätä onnistu saamaan, mutta kyllähän se olisi kiva saada. Ja se pysyy ekas pallossa. Aivan loistavaa. Mekään nappaa tästä Incensen päälle ja mä koitan nappailla sitten jotain hyviä Pokemoneja. Nyt olisi tarkoitus tällä reissulla, tai näillä reissulla, mitä mä tuun tekemään, niin mä nappaan jokaisen Pokemonin, mitä mä näen. Että mä saan Stardustia, Expaa ja sitten evolvauksiin vielä Pokemoneen. Ja ihan oikeasti mä nappaan jokaisen pitki ja rattatan mitä täältä tulee. Ja sieltä tulee trollaava pitki. Täytyy toivoa, että tuohon Incenseen tulisi sitten jotain kuvauksen arvosta. Viis 5 kilsan munaa olisi tulos ja lähdetään avaa. Oho, Growlit, tää oli hyvä. Oo, Smoothsumi, hyvä. Tää ei ollut hyvä. Oo, Cyndaquil, toinen Smoothsumi. Siinä oli kaikki. Day 2. Me oltais nyt tokaa päivää valmistautumassa tähän koitokseen ja jos mä en vielä oo sanonut sitä, niin mehän ollaan Legendaryä varten valmistautumassa täällä ja tää on nyt toinen päivä. Eilen saatiin vähän yli 10 000 Stardustia ja tänään olisi tarkoitus päästä ainakin sitten samaan, ellei jopa enempää. Mulla on taas muutama tunti tässä aikaa pelailla, kun Jenni on kampaajalla, joten käytetään se aika hyvin hyödyksi. Ensimmäinen kuvauksen arvoinen Pokemoni on tuossa ja se on Pikachu. Ja tää on ihan loistavaa, että mä saan näitä. Pitäis vielä muutama yrittää saada, että jos me saatais hyvä iiveinen Pikachu, niin me pystyttäis sitten evolvaa siitä Raichu. Mut sillä ei ole mitään väliä, että onko sillä hyvät iiveet. Mä haluaisin vaan koko familyn saada, että olisi noin hatut, eli Pitsu, Pikachu ja Raichu. Ja sen takia me ollaan täällä näin kuorimassa näitä munia, että jos me onnistuttais pullaan saamaan sen Pitsu sieltä, mikä ehkä on aika epätodennäköistä, mutta kyllä se olisi aika mahtavaa, jos sen saisi, niin saisi sitten kaikki erilaiset hattupäiset. Tämän jälkeen taas saa sitten vähän aikaa kävellä ennen kuin saadaan yhtään mitään, mutta toivottavasti saadaan tänäkin päivänä kuorittua näitä munia, koska Stardustit jää muuten tosi pienelle määrälle, jos emme saada. Ja Crappy jälleen kerran. Tää tuskasista tuskasin. Nyt olisi tämän päivän suurin hetki. 3 5 ja 1 10 ja siitä lähtee jo auki. Ja täytyy toivoa, että tulisi syvät Stardustit sitten, jos tulee huonoja Pokemoneja. Raihorni on hyvä. Päästään poweruppaille ja sitten vanhoja ja ehkä evolvaa vielä uusia jopa. Yksi ehkä pysyttäisi evolvaa. Yes.
Ja kymppikilsanne tulee tässä välissä. Täytyy toivoa, että tämä nyt olisi sitten se kaikkein paras tälle videolle. Ratiniin mä toivoisin ja Sudowoodo. Käsittämättömän huono. Tolle ei tee yhtään mitä. Toi on hyvä salipokemoni. No sieltä tuli sentään hyvät Stardustit, ettei sillä nyt niin kauheasti mitään väliä ole. Raihorni toinen. Missä mun yksi vitonen on? No olisiko se ollut toi Nidoran sit, mikä tuolt on tullut? Okei. Okay. Day 3. Eilinen päivä oli aika tuottosa. 15 000 Stardustia ja joku plus 100 Pokemonia. Ja nyt mulla onkin sitten Pokemon Inventory täys, että mun pitää alkaa poistelee Pokemoneja. Ja meidän pitäisi onnistua ainakin 1-2 raidia tänään vetää, koska me tarvitaan TM-itemeitä ja Rarekändejä. Eka 5-kilsainen muna tänään ja... Oho! Skytseri! Onks toi ollut kauan jo 5-kilsan munas? En oo kauhean monta Skytseriä 5-kilsan munasta saanut. Mutta ihan hyvä, että saadaan lisää kändejä. Tän päivän ensimmäinen 10-kilsa. Mä toivon, että tää olisi nyt parempi kuin se ihan ensimmäinen, mikä me ollaan avattu. Yes, Dratini. Tarvitaan kändejä. Aivan loistavaa. Vielä kun tulisi Larvitar seuraavasti, niin tää on aivan loistava. Toinen 10-kilsa tänään. Dratini. Näitä nyt rupes sit tulee, kun mä sain sen Dragonitein jo, mutta nyt on kyllä sitten power-uppailuihin kändejä, jos saatais evolvattua sitten yksi Dragonair joskus. Täällä sitä oltais sisällä vähän kuvailemassa Pokemonia tällä kertaa, koska mun piti kuvaa 4. päivä vielä putkeen tohon videoon, mutta arvatkaa mitä? Sää pääsi yllättämään ja siellä sataa vettä, että ei mennä pelailee. Elikkä tehdään nyt sitten vaan power-uppailu tähän videoon ja lähdetään kattoo, että mitä kippari sitä on valinnut sitten power-uppattavaksi. Mä oon tosiaan käyttämässä nyt Rarekändejä. Mulla on pari Pokemonia, mihin mä haluaisin käyttää, mitä mä haluaisin uppaa. Mä en tiedä, että kumpaa mä haluaisin lähteä uppaa eka. Mulla on ollut sellainen fiilis, että mä oon halunnut käyttää tähän Tyranittareen, joten mä käytän tähän muutaman, että me saadaan tota sitten vähän uppailtua lisää. Ja se on tosi kauan, kun mä oon saanut tän reilusti yli kuukausi ja nyt vasta päästään poveruppaa tätä. Ja tää näköjään uppautuukin aika hyvin kerralle, että yli 50 tulee sieltä, että tässä ei kauhean kauan nokka tuhise, kun saadaan muutamat sadat tähän sitten helposti lisää. Ja mä tosiaan vaihoin 15 kändiin, mä ajattelin, että mä voisin vähän jotain blissiit sit poveruppaa vielä teidän kanssa. Täytyy toivoa, että tää kändimäärä pysyy nyt tässä samaan, niin mä saan sitten vielä 2 poveruppia tän jälkeen. Yes, vielä näyttää hyvältä ja jos tää pysyy vielä tän jälkeen, niin sit näyttäis vielä paremmalta ja päätäis ihan hyvin lukemiin jo tänkaan. Mä pystyn nyt tosiaan vielä jatkossa poveruppaa tätä lisää, jos mä haluun, mutta sieltä saatiin ihan hyvin nyt poveruppattua tätä meidän Tyranitart sitten 2363 CP. Voi olla, että me poveruppaan tätä kohta lisää, mutta poveruppataan tätä blissiä tässä välissä. Mä tiedän, että todella monet tulee valittaa tästä mun päätöksestä, kun mä käytin noin Rarekändit, mutta se oli mun oma päätös. Monet varmaan tulee säästää ne sitten legendaryin varten sun muita. Mä käytän ne pois ennen ja mä rupean vielä keräilemään sitten lisää ennen kuin ne legendaryt tulee. Ja nyt poverupataan vähän blissiit ja sitten vielä lisää tota Tyranitarte. Katsotaan monta me saadaan. Täältä varmaan 3 poveruppia. Mä vaihoin tälle 10 kändiä ja katsotaan mihin asti me päästään. 2500 plus päästään helposti sitten. Yes. Ja viimeinen poveruppi tälle blissille ja 2513, mikä on tosi hyvä. Ja kun saadaan tätä poverupattua lisää, niin tästä tulee tosi hyvä Pokemon. Siis tää on tosi vaikea sieltä salilta sitten hakata yksin ainakin. Että kun mä pääsen vielä vähän lisää, niin sit se on oikeesti tosi vaikee. Mä oon itse taistellut semmoista 2700 ja 2800 vastaan ja joskus mulla jäi jopa 5 sekuntia, että just ja just sain laitettua sen ala, että mulla on kuitenkin aika hyviä Pokemoneja. Että jos on vähän huonompi tyyppi, mille on niin hyviä Pokemoneja, niin se ei ehkä saa sitä alas yksin. Sit vielä lisää tätä Tyranitart nytte. Saadaan 3 ehkä, jos toi kändimäärä ei muutu tosta, mitä me toivotaan, mutta mä veikkaan, että se muuttuu 2500 jälkeen. Toivottavasti en ole väärässä, toivottavasti se nousee sitten 4. Jos se nousee, niin me saadaan sitten just, eikä melkein tätä, just saadaan siihen 2500, aivan loistavaa. 2 tonnista mentiin sitten 2500 ja mulla on vielä ottaa Stardustia käytettävänä vissiin jonkun verran, että me voitais sitten vielä katsoa, että saadaanko me upattua jotain täältä, että mitä me saatais. Dragonite olisi tietysti yksi
Tää on sellainen Pokemoni, mitä mä enkä kauheasti laita salille, joten mä aion poweruppaa tän nyt yli 3 tonniseksi. Siinä jossain videossa mä oon silleen fiilareis, kun se oli just alle 3 tonninen, mutta kyllä mä nyt ajattelin, että mä poweruppaan tän niin paljon kuin mä pystyn, että päästään johonkin 3100 ehkä sitten maksimissaan. Toivottavasti päästä sinne, niin se olisi jo ihan hyvä. Vähän ehkä jopa päästään pitemmälle. Tää vaan vaatii aika ison määrän kändejä. Onneksi me saatiin noin pratineet tässä videossa, muuten me ei oltais pystytty tätä uppaa. Ja mä haluan nyt sitten ihan max CP uppaa tän, jos mä vaan pystyn. Mennään niin pitkälle kuin saadaan. Täällä ei kauheasti tää CP nouse. Tää vaatii tosi paljon dustia ja sitten noit kändejä vaatii aivan kauhean määrän, että 6 kändiä per uppaus on ollut jokainen, että aika suolainen määrä. Ja nyt aletaan olla aika lähellä loppua. Vielä vissiin ainakin 1 saadaan, mutta tän jälkeen ei ehkä sit saada enää. Jos saatais 1, niin sit se päästäis just hyvään lukemaan. Ei saada enää. Ja kändimäärä muuttui 8. Nyt mun pitää sitten alkaa levuttaa itteeni kauheella tohinalla. Mun pitäis noin TM-itemit sitten hommaa, että mä saisin nää tän Dragonite-iskut vaihettua. Sit mulla on vielä yksi Pokemoni, mitä mä oon kans halunnut aika pitkään uppaa, eli se on tää Donphani, ja me ollaan vihdosta viimein saatu sen verran kändeä, että tätä pystyy alkaa uppailemaan. Mä ois voinut toki evolvaa yhden uuden, mutta mä haluan tän eka uppaa niin pitkälle kuin on vaan mahdollista, koska se on vähän jäänyt, koska mulla ei ollut kändeä, niin mä en oo pystynyt uppaamaan, ja mä oon saanut levu sen jälkeen, kun mä oon saanut tätä evolvattua. Ja jos mä nyt päästäis Max Cappiin tällä levulla, niin se olisi hyvä, ja meille jääs vielä vähän kändejä, niin se olisi vielä enemmän bueno. Tääkin vielä 6 kändiä ja Stardustin syöjä tääkin tulee olemaan sit, että ei kauheasti enää toi CP tuosta nouse. Vaikka upataan, että 20, 21, mitä se nyt sit nousee, 22. Vähän muuttuu tuo aina välillä tuo määrä, että paljon se nousee sitten. Ja nyt taitaa olla ehkä vika uppi. Jos saatais vielä 1, niin sit se olisi 2700 ne. Mitä mä toivoisin? Yes, yes, yes. Ja 5 kändiä vaan jää, että mä saisin enää upattua vaikka. Olisin pystynyt. 2708. Aivan loistava. Ja Stardusti on vieläkin hinkattavaksi vähän sen, että me ollaan kohta käytetty kaikki. Täällä on vähän huono tiive tää Raidonilla, mutta päätin nyt kuitenkin sitten vähän uppaa ja näyttää teille, että mitä ero on hyvä IV-selle ja huono IV-selle, max-CP-selle Raidonilla. Tää ehkä pääsee 2800 ja toi toinen on mun melkein 3 tonninen. Että sen ero niin se on, että saattaa olla 100 tai 200 CP:n ero sitten tossa Max Capissä. Ja tällä me ei näköjään ihan loppuun asti päästy, että pystyy 1-2 power uppia tekemään. Ja tässä on sitten tää mun paras. Tää on 2955 ja tää on muistaakseni hyvin liiveellä ja tää on huonoi liiveellä. Että 150 ainakin on toi CP-ero sitten tossa noin, että ei kai tässä mitään. Mä toivon, että tykkäsit tästä videosta. Mä jätän ne evolvaukset vielä johonkin toiseen videoon sit, että saatais sitten lisämateriaalia teille vielä, ettei tää Pokemon alkais sitten puuduttamaan. Meikään ne kiittää, kuittaa. Me nähdään seuraavien videoiden merkeissä. Se on moro!